Miten rentouttavaa. Mulle kyllä ei yhtään sovi se kone ääressä tutkimaan. Kulta rakas, sun pitää pyytää Ossilta parempi. Taneli! Ei kai se siitä johdu. Mä en vaan jaksa kiinnittää tarpeeksi huomiota Sepoon. Niin. Sitä on paljon muutakin, mihin pitäisi kiinnittää. Lehtihyllyjä. No, eikö mä nyt ole tarpeeksi, Ossi? No, tänäänkin jäin takalista kiinni. Ossi, mä olin vaan niin tyhmä. Niinhän sä olit. Ja se luottokortin voima, se on niin suuri. Kuinka niin? No miksi et sä voi antaa sille korpaat ne, että tiesit lähtee? No, ei mun nyt ole aina sänk lompakossa. Jääkaapissa on paljon kätevämpi. Ja miten se mukaan pystyt? Maksan 30 euroa Ismon salaisesta luumukastikkeesta. Pitäisikö sitä maksaa? 30 euroa. Juliahan voi vinguttaa sitä korttia pesässä. Sä puhut nyt mun sänk. Mä rakastan velkoja. Aina sä ajattelet ihmistä pahinta. Mä vaan en halua kaakeleita junan eteen. Mitä sä siitä välität? Ole Ossi. Kiitos. Saisinko 30 euroa? Meni jo. Olisiko sulla mitään pyykkiä? Koko lihan piikki. Samalla kuin omani. Itse asiassa on mulla varmaan pari paitaa. Siis 609. Mä puhutaan mun jumppakassista. Puhutaan pyyhkeen. Saippua varmaan löytyy Sepolta. Voitko sinä samalla pestä kaakeleita? Tais silloin viimeksi vaan lyödä sua. Nyt on tullut eksosia. Ihan turha yrittää. Helvetin maru. Sinne meni seisoa. Kuitti. Ole hyvä. No niin. Haista paska. Ses. 17 035 tonnia. Taitaa olla melkoinen penis. Vai isot kassit? On se jo aika monen. Musta mies. Vai. Joo, on jo. Stellansin valikoimissa löytyy homoja. Niinpä.